Elinkeinoelämän tutkimuslaitoksen toimitusjohtaja Sixten Korkman. Myös Yhdysvalloista on muutamista osavaltioista kuulunut huolestuttavia talousuutisia kevään aikana. Voiko pahasti velkaantuneesta Kaliforniasta tulla USA:n Kreikka? Se on aika osuva vertailu siinä mielessä, että molemmilla mailla on erittäin huono taloudellinen tilanne ja suuri budjettialijäämä. Ja kumpikaan maa ei voi devalvoida Kalifornia siksi, että se on osa Yhdysvaltojen liittovaltiota ja Kreikka, koska se on osa rahaliittoa. No tiedä häntä, olisiko siitä suurta apua, että devalvoida voisi, mutta joka tapauksessa molemmilla mailla on hyvin tuskallinen sopeutuminen edessään ja joutuvat kerta kaikkiaan hevoskuurin kyllä läpikäymään. Ja kuten sanottu, että molemmilla on tämä, että ei ole omaa setelikonetta, jota voisi pyörittää velan rahoittamiseksi ja näin tilanne tulee vaativammaksi. Saimaan Summit-foorumiin on vajaa kuukausi aikaa. Onko euron kurssi foorumin aikaan taas kasvu-uralla? Kyllä mä luulen, että euron kurssi on suurin piirtein tätä tasoa. Se heikkeni tässä viime kuukauden aikana merkittävästi osana tätä rahaliiton omaa kriisiä ja kyllä mä uskon, että se aika pitkään tulee pysymään heikkona. Kuuluuko oopperavierailu Savonlinnaan joka kesäiseen ohjelmaanne? Ei se ehkä kuulu joka kesäiseen, mutta erittäin mielelläni käyn oopperassa ylipäätänsä ja kauniimpaa paikkaa kai ei voi ajatella ja parempaa oopperaa kuin se, joka on tarjolla Savonlinnassa. Selvä, kiitoksia.